Moi! Mä oon Riitta Väänänen, yrittäjä, kiinteistön välittäjä ja kaupanvahvistaja. Mä oon lohjalainen, 3 lapsen äiti ja tehnyt näitä töitä vuodesta 2016 alkaen. Edelleen on kova palo tehdä tätä työtä, mikä on mun mielestä maailman siisteintä. Meitä on 3 naisen porukka, me ollaan iloisia, helposti lähestyttäviä ja tehdään tätä työtä suurella sydämellä. Ja tässä on meidän jengi. Moi! Mä oon Pia Ajamo ja mä toiminkin täällä meillä myyntipäällikkönä. Mä oon toiminut alalla vuodesta 2018 ja muuten mä oon sitten koko ikäni tehnytkin erilaista myyntityötä. Mä oon ammattilainen, 3. polven sellainen, mä oon super eläinrakas. Ja nyt mä juon kahvit. Moi! Mä oon Tiina Ekström ja mä toimin täällä kiinteistövälittäjänä. Ja mä oon syntynyt tuolla Keski-Suomessa, maalaistalossa ja tällä hetkellä mä asun Siuntiossa, itse rakentamassani talossa. Eli mä oon 30 vuotta toiminut asiakaspalvelutehtävissä, mutta näköjään nuo kiinteistöt ja rakentaminen ja remontointi vetää puoleensa. Niin sen takia mä olen täällä unelma-ammatissani.